Tulitte liian myöhään. Planeettanne on tuhon oma. Ei niin pian! Astu esiin, Niaupahamut! Ei, Bahamut. Anteeksi? Se on Bahamut. Ei, Cloud taitaa olla oikeassa. Se lausutaan Bahamut. Niin, just. Ja nyt juontan eetterin, että saan itselleni meikko-pisteitä ja kutsu Bahamutin. Mut MP tarkoittaa magiapisteitä. Ei, väärin molemmilla. Ne on manapisteitä. Hei, kukaan ei kysynyt sun mielipidettäs Red XIII? Anteeksi, miksi sä kutsuit mua? Vai onks se Red She? Sori vaan, mä en osaa lausua aikkunimiä. Miksei sulla ole sellaista kuten Taifa? Se on Tifa. Eikö se ollutkin Mä oon Ettekö Tifa. osaa edes Miksi nyt oman nimeni tiedän? Okei, eli me ei päästä yksimielisyyteen ääntämisessä, mut aivan sama. Tärkeintä on nyt pysäyttää Sepirotta ennen kuin se kutsuu Meteorin. Oot sä ikinä koittanut sanoa noit ääneen vai et? Hei, mun kultainen Zokopotti ei tuonut mua tänne Niibel-hemmelistä asti kuuntelemaan sun luentoa jostain ääntämisestä. Niaupahamut, matkaan! Ihmishoukat, kavahtakaa valtiastanne, Niaupahamut, punalohikäärmettä! Tää oli pakko heittää loppuun.